Mitä? Jeesus? Mitä Jeesus? Mitä Jeesus? Joo, ei ainakaan Jeesus. Sä tiedätkö katsoa? Mä oon katsomassa sinua. Jeesus on jumalauta. Ei! Mitä? Mitä jumalauta? Ei oo Jeesus. Jeesus? Ei! Mitä? Tiedä. En tiedä. Tai kyllä en osaa puhua, en mä tiedä. Jeesus on meidän. Mitä Jeesus? Jeesus on meidän. Joo. Meidän kaikkea isä. Jeesus on kaikkea isä. Jätä putkosen tuolla. Kiitos. Uuspatsi, mä olin. Alkaako uuspatsi? Joo, tuli tauko. Eli, jos on pempivuokseen ja älä puhua. Etto. Mut mä saan nyt parempi. Kiitos, et saanut. Jää, toi mä älä koko ajan yritä kampata mua. Itse vaan. Hei, nyt sä voit vaihtaa tyyppiä. Äkkiä, Janttu. Paina R2. Nopeasti. No nyt sä et enää voi. Sä kerkeä. R1. Niin, papani potkuu. Tai siis moke. Onko se mun moke? Oli. Maaliposti. Ei, niin mä tein. Ei, miksi mä tein koko ajan puolpäin vaan? Sanoit mulle kulmapotku jää. Sä voit taas vaihtaa. Paina R2. Tätä. Ja nyt paina OK. Painoin. Hyvä, nyt sä vaihdoit Silasiin. Sä tähtää nyt sillä sun vaihtamalla tyypillä. Sä tähtäsit äsken sillä sun vaihtamalla Onks mä tyypillä. toi sininen? Oot. Eikö Itse maali. Sä voit taas vaihtaa. sen. Toi oli surkea pelaaja Jonttu. Se oli surkea pelaaja, minkä se vaihdoi. Täällä. Se, jonka sä vaihdit, joo. Miten? Toi oli 66 surkea pelaaja. Ja se toinen oli joku 76. Onko pakko vaihtaa niin monta pari? Onko sun pakko hokea tuota samaa asiaa? Mitä? Oikeasti. Hyvä tosi paljon sulta. Sä kamppasit mun. Sulle tuli käytännön kortti ja sun nuuville tyyli. Ai just nyt tulee. Se, joka tuli äsken vaihdosta. Sille tuli. Onko sun pakkari? Joo. Nyt tyypit. Toi on kirosana, toi on huonosana. Ei kyllä kirosana, mutta huonosana. Bicekka. Blitz. Piip. No entäs jos sä olisit ollut tuolla, niin mä olisin tuolla katsomassa, mä olisin vetänyt suoraan tähän. Ei. Ei, varmasti tulee kertaa. Niin, ja punonen. Jos kantaisi muun. Johon koko peli on kestänyt vielä. 4 minuuttia. Mitä mä syötän? Niin, sitä mennään. Mä syötän koko ajan tällaisia käännesyöttöjä. Tää koko ajan käännetään. Suunna. Suoraan muokkeen. Kiitos vaan. Eka lähimaali. Sälkeli. Matsomo.
Tuolla. Ei oo vapari. Pelaajaa kamppas mut oikeasti. Tää on vapro-yö. Tai mulle tuli nyt vapro suuntaakin. Se voppari on aika huono kun et saa. Tolppa! Tolppaminen. Mä vedän tolppaa. Meni. Äijä sanoo, että se on trolli. Niin joo. Mun heitto. No mikä heitto toi? Ronaldo. Mikä syö? Onks sulla täällä Ronaldo? Vai? Ei tässä edes joukkueessa oo. Miksi? No en mä tiedä. Ei, Ronaldo on niin hyvinen tyyppi. Häh? Mä voin ihan... Nyt te molemmat voitte vaihtaa. 77. Ei, se on sen pelinumero. Miksi mä en voi vaihtaa? Sä pystyit. Äsken pystyin, mutta kun tää vaan ite Kuka syötä tosi? Minä spedä. Syötä koko ajan. Se on melkein maali, hei. Peli on kestänyt nyt 6 minuuttia. Ja akku on tästä hirveen vähissä. Oikein arvattu. Minä koskaan voi mitään niin. Jopa tehdä maali. Voi. Sun pitää mennä lähemmäs maisi. Oikeesti. Joo. Sun maali voitti potkas. Älä mun paljon. Sun pitää mennä näin lähelle. Lähelle. Sitten vetää. Mitä mä voin vetää tolppaa? Ei voi olla reilua. Vai sua hyvä jalkapallo? Tuo. On sua paljon. No. Mä juoksin mitään. Moi moi. Tauko.